Multialla järjestetään jo kuudetta kertaa jo kauden päättäjäiset 30.–31.8. Paikkana jälleen luonnon kaunis ja tapahtumaan hyvin sopiva Sinervän leirintä. Tapahtuma on vapaa kaikenlaisille harrasteajoneuvoille ja merkeille. Viime vuonna näytteille saapui kalustoa väliltä Hanko-Oulu. Tapahtuman vastuullinen järjestäjä on Multian moottorikerho ry. Päivätapahtuma on ilmainen yleisölle sekä näytteille asettajille. Meillä on haastattelussa tapahtuman tuottaja Reijo Talkreen. Ajokauden päättäjäiset käynnistyy jo perjantaina Etkoilla 30.8. Mitä perjantaina tapahtuu? Joo, perjantaina on rakentelupäivä ja suurin osa näyttelykalustosta ja vieraista saapuu jo perjantai aikana. Ja meillä on myös iltaohjelmaa, siellä Lauri Aave esiintyy ja grilli ja ravintola auki tuonne kahteen saakka yöllä, että todellakin tapahtuma alkaa jo perjantaina. Tänä vuonna on panostettu erityisesti lapsiperheiden viihtymiseen. Alueella on muun muassa valvottu lapsiparkki ja ohjattua toimintaa. Viime vuonna paikalle saatiin noin 200 laitetta ja yleisöä oli yli 2000. Lauantai 31.8. on näyttelyn pääpäivä ja kello 11 näyttelyn avaa kunnanjohtaja Noora Pajari. Reijo, mitä kaikkea ajokauden päättäjäisissä lauantaina tapahtuu? Joo, todellakin meillä on ilo ja kunnia saada kunnanjohtaja Noora Pajari avaamaan tapahtuman kello 11. Ja heti sen jälkeen esiintyy Sinervän koulukeskuksen mainiot orkesterit ja varsinaisesti niin kuin näyttely alkaa. Puolelta päivin esiintyy lastensuosikki Super Sam esiintymislavalla. Leikittää lapsia siellä. Ja Super Sam on leikkipaikalla koko päivän tekemässä sitä samaa työtä. Todella mainio kaveri ja saa kyllä lapsiin vauhtia ja meininkiä. Sitten Sinervän koulukeskuksen bändit esiintyy vielä 13.30. Ja loppuaika on sitten vapaata näyttelyyn tutustumista. Alueella on näyttelykaluston lisäksi monipuolinen markkinatori. Siellä on monenlaista ruokaa myynnissä ja on rumpepöytä ja vanhaa tavaraa ja käsitöitä, koruja, kaikenlaista. Että varmaan on nähtävää ja koettavaa koko päiväksi. Ja huomioarvosta on se, että autot kannattaa jättää Multian keskustaan, koska parkkipaikat ruuhkautuu leirintäalueen läheisyydessä. Ja keskustasta on ilmainen non-stop-bussikuljetus keskustan ja leirintäalueen väliin molempiin suuntiin. Kannattaa ehdottomasti käyttää sitä ilmaista mahdollisuutta. Ajokauden päättäjäiset on perinteisesti tunnettu Multialla iltapileistään. Reijo, minkälaisesta ohjelmistosta tänä vuonna iltapileet koostuu? No, meillä on odotettavissa tosi hienot ja vauhdikkaat bileet, ja tämänkin vuonna ne pidetään siellä leirintäalueella. Siellä on iso juhlateltta sitä varten ja kunnollinen esiintymislava. Meille tulee esiintymään maan mainio Enkelit Duo, esittää Poveran Juisen musaa, Mustat Enkelit musiikkia, mansirokkia yleensäkin. Ja meininki on taattu ja bileet jatkuu kahteen saakka yöllä. Ei muuta kuin tervetuloa Multialla kaikki. Kiitos Reijo haastattelusta ja mahtavaa ajokauden päättäjäisiä upeassa elokuisessa säässä sinne Multialle.